Miksi mä en ei tohi mennä. Mitä niistä kaupoista? Ei tänne. Kun on tää dilla ja sitten vaikka ostaa tästä tuu silmiin. Täh? Sitten tuu silmiin. Tää ihmeen sumu. Tai tää. Miten? En minä tiedä. Se vaan sattuu. Liian kirkasta. Laita himmeen morre. Näyttöä. Nyt mä en näe yhtään mitään. Mitä on tyhmä paikka? En tykkää tästä yhtään. Ihan tyhmä. Tyhmä paikka lähtee heti pois. Ehkä mä teen noin muutama päivittäistä tosta ja sit mä lähden jonnekin kokkaamaan housuun vaikka. Mä en tiedä. Mulla taas on yksi odottava kirje. Rooli mä tulen sinne. Mä oon tässä ihan lähellä. Kaivan tän yhden eka. Mä teen shortsein. Ai kiva. Miksi on tältä vauvanpöksyiltä? Kato nyt niitä. Rahaa. Näin. Tää on aivan paska. Mä haluan takas eponaa. Et sulla on niin... Kato nyt Sulla ei oo vaan tässä alueella. Kato nyt sun vauvanpöksiä oikeesti. Kato nyt. Mulla tää vekko. Eikö sun mitään housuja mukana? Ei. Mulla on aika täynnä tää reppu. Mäkö sun käynyt joku päivä? Onko sulla mitään housuja? Tyhjentää siitä repusta vaikka niitä kasvit ja vaatteet ja... Joo, mä käyn tyhjentää sun repun ja vaihtaa housut. Koska mä en oo menossa ulos tämmöisellä vauvaköksyllä. Mä otan ehkä sosiaalisia tällä. Mulla on joku, en mä tiedä mikä tää on. Joku kotka. Ei perässä. Mikä sä oot? Murhesiipi. Eikö mä niinku tosta osasin kattoa niinku? Tää. Minä vai sinä? Minä. Myy. Myyn. Paljon. Mulle tulee hieman alki jollekin sama kyllä. Nam. Sitten se toinen. Näyttely on tässä. Ai perse. No siitä lähtee kuule. Tein arkkiukin. Eikö vielä ei yhtenä vaan olet arkkiukin. Lukeluksessa se on erittäin. En lukenut. En sitä lukenut, mä vaan sanoin sen. Päädyin jonnekin paikkaan. Jonnekin muurin taakse oli perässä. Nyt jos sä haluat vaihdella Löysin. sä käyt täällä dinoa sakkaamassa. Hyvä.
tommosia luu-yhdistelmiä tai tommosia, niin niitä saa aiheutua tuolla Kuusilakson kylässä. Siellä on semmoinen papparainen. Joo. Sulla on toka heppään, kun mä ostin ikinä. Kun lähellä arkeologista löytyä. Joo, missä se on? No nyt alan löytää näitä ehkä. Valtaa. Arkeologinen löytö. Mikä? Niin lähti nyt nettiin. Onks tää Pandorian portti? Mikä täällä keskellä kaikkea? Mikä siellä on? Vihreä. Portti. Se vei jonnekin, mutta ei ainakaan sinne pinkkiin maailmaan ehkä. Testaa. Jonnekin se niinku pörtine. Niin se vie ainakin mun mielestä Pandoriaan. Niin tää on tää niinku mistä pääsee Pandorian tai mistä tää ihmeen kallioimesta. Vaikka et niitä. Se on tästä kivi, mutta siinä ei mitään löytyä. Jos siinä ei näy niinku seikimalla. Tää on täysin tää paikka. Kaikissa ei ole sitä kimaalla. On tosi ihmeen nyppylässä. Tuossa on kivi. Onko löytyy nämäkin? Nämä poppybege. Ei oo. Onko tikskis? Missä se nyt on? Tääkin on täällä. Niin näin sen nimen. Nova. Anna. Täskään ei oo mitään löytöä. Mitään. Tuo ihan oikeesti. Täskään ei oo mitään löytöä. Ja sit tossa on joku arkeologinen löytö. En käyttänyt karttaa. Ja bro. Tonne päin. Hetken. Tuo on se, minkä mä löysin äsken. Game update. Mitä? Tää. Tossa. 6, 7, 8. En tiedä, paljon vähän, mutta on löytynyt siitä. Nyt lähellä arkeologista löytyy, jos... Vaihtakka. Arkeologinen löytö lähellä. Arkeologinen löytö lähellä. Tuossa on. What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little love. Every black boy needs a little love. If you put it down, I'ma pick it up.